Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Jos ei omin voimin jaksa liikkua, niin Narvi-auto auttaa. Nimi, numero ja pelipaikka. Filip Riska, 24 ja keskushyökkäjä. Mitäs harrastuksia sulla on kaukalon ulkopuolella? Lapsen vahti. Sä opiskelet tässä pelaamisen ohessa opettajaksi. Mites opiskelut sujuu? No vois sanoa, että ihan viittavaille valmis. Että vähän työharjoittelu jäljellä, että niitä pitäisi hoitaa nyt kevään ja syksyn aikana. Sitten oltaisiin ihan niin kuin valmiin. Mikä se on sun lempiaine peruskoulussa? Liikunta. Sun velipoika Erik pelaa tuolla Sportissa, niin kuinka paljon te puhutte peleistä keskenänne? No, viime vuonna kun hän pelasi täällä Lukossa, niin sitten enemmän. Nyt vähän vähemmän, mutta kyllä tulee keskusteltuja. Mutta sitten meillä on semmoinen vähän hauska, että aina ennen kuin me pelataan vastakkain, niin on ollut muutama viikon radiohiljaisuus aina. Vaikuttaako se sun pelaamiseen mitenkään, kun velipoikaa vastaan menee pelaamaan? No ei. En mä oo huomannut ainakin yhtään mitään eroa siinä. Oliko teillä nuorempana ne keskenään samat kiekkoidolit vai oliko molemmilla omat? No mä en oikein tiedä hänen, mutta mulla ainakin oli Peter Forsberg silloin ja mä veikkaan, että mä olin hänen. Mitkä on sun vahvuudet tuolla kaukalossa? No siinä ehkä rikkovas roolis kun ollaan, niin ehkä se on semmoinen, että yrittää rikkoja niin paljon kuin pystyy vastustajan ykkösjätkien peli ja alivoimapelaaminen. Jos sä saisit valita yhteen otteluun jonkun joukkuekaverin ominaisuuden, niin mikä se olisi ja keneltä? Ottaisin ehkä toi veskareitten torjuntatyylit, niin tuo alivoimaa, niin saisi parempi peitettynä laukauksena. Kukas tuolla kopin puolella kertoo huonoimmat jutut? Se on selvä Nieminen. Kuvaile tähän loppuun Lukon joukkuetta kolmella sanalla. Taisteleva, fyysinen ja iäkäs.